Mun mielestä Kouk Khleangin nuorisokeskus on käyttäjänsä näköinen rakennus. Se koko projekti lähti Aalto-yliopiston kurssilta. Me ollaan meidän työryhmän kesken tavattu yliopistossa ja kaikki käyty sellainen kurssi, jonka kautta me ollaan käyty Kambodžassa ja sitten tehtiin harjoitustyö tästä aiheesta. Se on nimeltään nuorisokeskus, mutta se ei ole semmoinen nuorisotalo. Miksi nuorisotalo niin kuin Suomessa ikään kuin koetaan, että Kambodžassa on vähän heikko koulujärjestelmä. Nämä järjestöt haluaa tarjota esimerkiksi englannin ja tietokonetaitojen opetusta niille nuorille. Ne nuoret on itse hyvin paljon niin kuin mukana siinä niin kuin päätöksenteossa. Et Kambodžassahan on hirveän paljon nuoria, koska siellä on hirveän julma lähihistoria. Ja siellä enemmän kuin missään muualla, niin tulevaisuus todella on nuorissa. No, yksi ensimmäisiä asioita oli nämä eri toimintoja, joita näiltä nuorilta saatiin, niin niiden yhdistäminen toisiinsa jotenkin järkevästi ja tilaa säästäen, jotta keskuksesta tulisi mahdollisimman niin kuin kompakti. Sitten toinen tämmöinen iso kysymys, mihin meidän piti perehtyä hyvin syvällisesti, oli tämä ilmasto. Ja meidän täytyy tutustua siihen ja opiskella sitä, että mitä se käytännössä tarkoittaa ja millä tavoin niin kuin voidaan vastata näihin Kambodžan ilmaston kysymyksiin. Me oltiin itsekin siellä niin kuin työmaalla ihan hommissa ja Lapion varressa ja päästiin tutustumaan niin kuin siihen rakentamisporukkaan siellä työmaalla ja tietysti myöskin naapuruston ihmisiin, joita käytiin haastattelemassa ja sitten meidän asiakkaisiin, tilaajiin. Niin kuin, että meillä oli sellainen asenne, me oltiin tuossa oppimassa ja haluttiin niin kuin, tavallaan oppia yhdessä kambodžalaisten nuorten arkkitehtien ja insinöörien kanssa. Ollut epätoivon alhoja ja voiton hetkiä ja nyt se on siellä ja se on toiminnassa, niin se on hieno niin kuin semmoinen sinnikkyys. Se on ehkä suurin oppimiskokemus itselle. Bambu, joka on mielettömän kestävä materiaali, ekologisesti tosi kannatettava ja pitkään ollut Kambodžassa perinteisesti käytössä, mutta ei niin kuin tällä hetkellä tai nykyarkkitehtuurissa tai varsinkaan kaupungeissa ollut käytössä, niin se on ollut tosi merkittävää tavallaan siellä paikallisesti se, että on saatu innostettua just näitä nuoria. Koko ajan meillä on ollut tärkeää samaan aikaan, kun on tärkeää pitää näitä sosiaalisia arvoja yllä tässä prosessissa, niin myös se, että me tehdään arkkitehtuuria ja me halutaan tehdä kauneutta näiden ihmisten ympäristöön, koska mä ainakin uskon, että sillä on suuri merkitys ihmisten elämänlaadun ja tulevaisuuden uskon ja oman arvon tunnon kannalta. Sehän aika hienosti myös symboloi sitä, mikä meidän tavoite on tuossa ollut yhdessä niiden nuorten kanssa. Että se, että ne on koko ajan ollut meillä mukana siinä prosessissa. Ja sitten lopulta me ollaan saatu jotain ihan konkreettista oikeasti aikaa niiden kanssa. Niin se rakennus, joka siellä paikan päällä on, niin sehän toimii symbolina myös niille siitä, että oikeasti ne voi vaikuttaa sekä niiden elämään että ympäröivään yhteiskuntaan.